niin, Lars Tuppi tässä, valoa tulee tuolta silmiin, niin. Elikkä tässä tulee nyt videoa vähän tuosta Dellorttojen huoltohommasta ja mä vähän mietin, että miten mä tän kerron. Mä en viitti tavallaan niin kun noista kaasarien purkamisesta ja kasaamisesta ruveta tekemään semmoista niin kun ihan niin kun kaikkinaisvaltaista videoa, koska mä kuvasin tällä GoProlla niin ton ensimmäisen kaasarin purkamisen. Ja mulle tuli sitä videomateriaalia kaikkineen joku 1,5 tuntia siitä. Mä oon semmonen vähän, mä tarkkaan katon näppärää ja kattelen ja painan tuonne mieleen, että mikä on mitenkäkin. Niin eihän sitä pirukaan jaksa kahtoo, että jos joitakin ihmisiä kiinnostaa tommosen kaasuttajan kyseisen Dellortto DHLA40 kaasuttajan entisöinti, niin siihen löytyy muutamia videoita englanninkielisiä tuolta YouTubesta. Mutta itsellä ehkä sillä tavalla niin kun, pääsähti niin kun mieleen tuossa, kun olin purkanut ajatuksen kanssa noi osat. Tässähän on sillä tavalla, että kaikki periaatteessa tämän kannen alla on täällä suuttimet, tyhjäkäynti ja pääsuuttimet. Tyhjäkäyntisuuttimet pelaa tyhjäkäynnitä aina 3000 kierrokseen asti, kunnes sitten pääsuuttimet hoitaa sen jälkeen homma. Ne löytyy tätä kannen alta, tuon kannen alta. Ja sitten täällä alla on kohoja ynnä muuta näin poispäin. Ja siinä on tosi tarkkaa se säätö, että se on niin kun se pensan pinta säädetty niin kun oikealle tasolle. Kun kanso ylös alas, niin 15 milliä on Dellorto-ohje, niin siinä se väli tavallaan sen kohon reunan ja tiivistepinnan välin taso. Mutta niihin löytyy ohjeita. Nyt kun rupean tämä toista kaasaria purkamaan tästä ja tekemään, niin se on paljon helpompi mulle kuin tämä ensimmäinen. Eli mä voin kaikki nämä messingin väriset osat ja tuolta kannealta ne suuttimet ja kaikki niin suoraan latoa siihen lasipurkkiin, missä mä pesen ne ultraäänipesuudessa, kun mä tiedän, että mikä tulee mihinkäkin. Että tarkkanahan siinä saa olla, kun ja varmuuden vuoksi ottaa valokuvia aina siitä, kun täällä on joitakin semmosia niin kuin suuttimia, esimerkiksi nuo tyhjäkäyntiseosruuvit on semmoisia, että tämän kun otat irti, niin siellä on jous, sitten on rikka ja sitten on O-rengas. Että sä tavallaan tiedät sen järjestyksen, että miten ne kuuluu sitten niin kuin laittaa, kun niitä kasaa tonne. Ja sitten oli sellainen tilanne, että mullahan jäi, tässä nyt on vanhojakin O-renkaita, mutta siinä tulee siinä huoltosarjassa 12 tai siis tämmöisiä niin kuin näitä O-renkaita, 12 kappaletta O-renkaita tämmöiseen yhteen kaasuttajaan. Ja mä en löytänyt tästä kaasuttajasta kuin 7 O-rengasta. Ja sitten tulikin semmoinen juttu, että mulle pääsähti niinku yhtäkkiä mieleen, että kun mulla on aina noihin autovideoihin kommentoinut tämmöinen kanava jotakin kuin Pajaa Kuokkala Racing Team. Niin minä sitten lisäsin sinne yhteen Dellorto-videon kommenttiin, että viittitkö laittaa mulle sähköpostia yhteystiedoista löytyy sieltä, niin missä olisi puhelinnumerot, jos sopii, niin soita ja kysy yhtä asiata. Kun tuli semmoinen ajatus, että hän noista kaasarivehkeistä jotakin tietää, ja sitten häneltä kanssa kysyin O-rengashommaa, ja pohdittiin siinä porukalla sitä juttua, että ne on semmoisia renkaita, mitä tulee sitten mahdollisesti johonkin muihin variaatioihin, mitä on näitä olemassa, kun näitä on tehty eri vuosikymmenillä. Mutta että niitä nyt ton verran jää, koska tuossa kaasarissa ei enempää niitä ole, ja yhteisymmärrykseen tultiin siitä asiasta sitten, että siellä on niitä saasteajan kaasareita ja muita, mihin sitten saattaa tulla noita tuollaisia osia. Ja sitten myös sain häneltä vinkkiä siihen, kun tässä on nämä kaksi ruuvia, missä on semmoinen tavallaan kartiomallinen kärki tuolla, niin mulle tuli itselle mieleen, että ne on pakko olla jotain semmoisia, mistä säädetään jotakin. Niin säkin selvisi sitten sieltä kautta, hänen kauttaan ja dokumenteista, että nämä ruuvit on semmoista, mitkä irrotetaan, jos halutaan säätää, että näihin ruuvataan kiinni sitten semmoiset niin kuin mittarit tavallaan, millä pystyy sitä alipainetta
säätämään niin kuin kurkkukohtaisesti. Ja jos nämä kaasuttajat on kalibroitu, eli läpät kummassakin on samassa asennossa, kun näitä kalibroidaan keskenään, jos se ei riitä, että siellä on jotain virtauseroja johtuen jostain imukanavista tai mistä hyvänsäkään niin kuin imusarjasta tai kannesta, niin näillä ruuveilla sitten, mitä ei kaikissa näissä Dell'Orto DHLA-malleissa ole, niin pystyy tavallaan näiden läppien ohi säätämään sitä ilman virtausta. Eli kyllä sieltä paljon tietoa tuli, kiitoksia vaan Pajakuokkala Racing-tiimille, ja paljon on vaihdettu viestejä ja WhatsApp-kuvia ynnä muita näihin harrasteisiin liittyen sen jälkeenkin, että ja luulen, että tullaan jatkossakin vaihtelemaan. Tosiaan purku, se miten mä tein ton ensimmäisen kaasarin kanssa, niin ajatuksen kanssa ja videoiden ja valokuvaiden purin, ja sitten ei kun pesuriin. Eli niin kuin sanoin, niin kaikki nämä messinkin osat ja suuttimet ja muut, niin lasipurkki erilleen. Sitten kaikki muut hilavitkuttimet, mitä näitä on, jousia ja näitä, niin toiseen lasipurkkiin. Ja sitten kannet ja rungot ja nämä irrotettavat tavallaan, mitä tuolla on, noita hajottimia ja noita, niin ne sitten erilleen ja kaasari kanssa, niin 30 minuuttia puolivälissä kääntö, niin tuohon Vevori ultraääni pesuuriin. Ja sinne mä laitoin tosiaan niin sitä tuota Pinelineen Supervos tehopesuainetta, koska tilanne oli semmoinen, että mä kysyin yhdeltä YouTubettajalta, joka ajaa rallia ja tekee YouTube-videoita, niin häneltä tiedustelin sitä asiaa sitten, että minkälaisella pesuaineella nuo kannattaa pestä, että onko se hapan vai emäsi. Hän oli sitä mieltä, että happamalla kannattaa, koska se paremmin niin kuin pesee ja syövyttää niitä kalakkeutumia. Mutta koko Jyväskylän alueelta ei löytynyt, ei kärkkää sieltä puuilosta, ei mistään motonetista sitä hapanta. Ja Oregonin pesuaineet oli loppu, ja se on mun mielestä emäksistä. Niin mä otin semmoisen riskin, että mä kokeilin, että mä pesen tuolla emäksisellä, ja toihan vähän sinisti tavallaan, söi sitä kaasarin kiiltopintaa, mitä vähän siinä oli jäljellä, niin pois. Mutta tosi puhtaaksi teki ne suuttimet ja kaikki nuo messinkin osat, ja sen kaasarin kaikki ne kanavat kanssa, niin ne oli niinku ihan viimeistä päälle huutoa puhtaat ton käsittelyn jälkeen. Elikkä 50 astetta, kun mulla oli tuossa, no se selviää tuosta videolta, niin ja sitten 20 minuuttia ekaksi sitten käänsin ton kaasarin rungon ja 10 minuuttia vielä perään lisää aikaa, niin puhdasta tuli. No sen jälkeen sitten totta kai, kun oli pesty ne kaasariosat ja toi runkoni, niin kaikkineen kansineen, niin siinä kohtaa sitten raikkaalla puhtaalla vedellä, niin mikä oli ämpärissä, niin huutelin ne oikein sillä lailla, heiluttelin, ja sitten tuolla vanhalla Kernin paineilmakompuralla niin puhaltelin ne vedet niistä pois kuivaksi, ne osat kaikki, ja sitten ihan joka osa, lajittelukuva löytyy tästä kohtaa nytten, niin VD40 käsittelin kaikki ne osat öljysin, rätin ja vanhojen alusousujen kanssa. Se on totta. Elikkä mulla oli tämmöiset vanhat reikäiset alushousut, mitä nyt ei olisi ehkä tarvinnut tähän videolle julkaista, mutta kuitenkin, niin ne on siis pesukoneessa pesty, että niissä ei ollut mitään eritteitä, niin niillä pyörittelin ja hankasin VD40 kaikki ne osat ihan viimeisen päälle ympäriinsä ja kaasarin kaikki kolot täyteen, ettei ne hapetu vaan äkkiä. Ja sitten seuraavana päivänä vai sitä seuraavana niin rupesin kasaamaan ja ajatuksen kanssa pikkuhiljaa, siis se on, mä en tiedä, joku ammattilainen tekee tommosen homman, niin varmasti niin kun johonkin ehkä muutamaan tuntiin, että se purkaa ja pesee kuivaa öljyä ja kasaa. Mutta tämmöinen amatööri tavallaan, joka ei ole koskaan purkanut, tuossa on lähes satakunta osaa tuossa yhdessä kaasuttajassa, niin se on pakko olla niin kun ajatuksen kanssa, että niin ne löytää kaikki ne oikeat paikkansa. Ja
Ei siinä mitään. Nythän se on tämä ensimmäinen läjässä tässä, että tämä on ainut, mitä joutuu sitten varmaan säätämään vielä jälkikäteen, niin on toi kiihdytyspumpun käpälä. Eli kun sä painat kaasua ja nämä läpät tästä aukeaa, niin se, tämä systeemi täältä sitten nostaa tätä kiihdytyspumppua, niin sitä pystyy säätämään, että kuinka paljon se sinne ruikkaa ja kuinka, niin kuin, millä liikevaralla. Niin sitä joutuu varmasti säätämään. Ja onhan mä näitä siis tutustunut tähän näiden tuplien säätämiseen jo niin kuin silloin aikaisemmin. Eli näillä seosruuveilla säädetään sitä niin kuin näillä kahdella sitten tuota, niin pääsääntöisesti sen, että jos tulupat on mustat, niin sitten laitetaan vähän laahemmalle ja näin. Mutta nämä vaikuttaa vaan nämä seosruuvit sinne 3000 kierrokseen asti. Et sen jälkeen tulee pääsuuttimilta niin paljon kuin sieltä tulee, että ilmavirtauksen mukaan. Ja sitten aina kun tämmöisiä kaasareita tavallaan säädetään, niin kun laitetaan niin kun synkronoi ja ynnä muuta, niin siinä pitää olla autossa niin kuin sytytys, pitää olla viimeisen päälle kohdalleen, venttiilivälykset pitää olla kohdallaan, että se niin kuin, sä saat säädettyä sitten nuo kaasarit hyvin. Ja tähän loppukaneetiksi vielä haluan sanoa sitten, että se mitä mä nyt sitten tarviin, mitä mulla ei aikaisemmin ole ollut, niin tuolla Toyotassahan mulla on kiinni, niin semmoinen Pilteman sähköinen bensapumppu, korvattu se alkuperäinen mekaaninen, missä on 0,4 baaria muistaakseen paine. Ja noi Delortot tarvii 0,2 baaria. Semmoset korjaamot, mitkä huoltaa noita, niin ne testi ajaa 0,3 baarilla. Eli aika pienistä paineista puhutaan. Mutta se neulaventtiili kärsii siellä, jos se paine nousee ja pitkäkestoisesti on yli sen 0,2. Eli noin 2,9 psiitä. Ja tuota, mä tarviin bensan paineen säätimen, malpassin tilata ja siihen mittarin, että mä pystyn säätämään sen. Semmosiakin bensan paine säätimiä on, missä on mittari kiinni itsessään, mutta ne on kaikki melkein nykyaikana niin kuin ruiskuautoihin tarkoitettuja. Ja tota, niissä on paljon huomattavasti kovemmat paineet, voi olla jopa 10 baariakin, mikä on aivan liikaa tuommoiselle kaasarin neulalle. Niin mun pitää nyt hommata sitten se bensapaineen säädin ja siihen se mittari. Ja sitten se, että sä pystyt tavallaan säätämään noita kaasareita kunnolla, niin sit tarvitsisi olla se AFR-mittari sinne autoon ja lambda-anturi pakoputkeen, mistä sä näet tavallaan sen seoksen. Eli jos se nyt muistaakseen oli stabiili seos, se 14,7, että siinä on bensa ja ilma niin kuin balanssissa justiin puolet ja puolet, niin se, että sä saat sieltä maksimitehoja irti, niin se pitää olla pikkasen rikkaalla. Eli silloin kun se on rikkaammalle menee se seos, niin se arvo putoaa. Eli se voi olla siellä jossain 12, 13 luokassa, 12,5, silloin kun veto on täys päällä. Ja sitten lukema nousee siitä 14,7, jos se menee laihalle. Mutta siinä pitää olla tosi tarkkana, ettei se ole missään nimessä niin kuin ainakaan siellä yläkierroksen rekistereissä niin kuin laihalla, koska silloin on vaarana se, että sieltä rupeaa venttiileitä palaamaan ynnä muuta vastaavaa. Voi jopa mäntä sulaa. Ja senhän pystyy kattoon totta kai sen palaamisprosessin tuloksen tavallaan sillä, että sä otat tulppia irti ja katot, jos ne on mustia, niin se on liian rikkaalla, jos ne on ihan valakosia, vitin valakosia, se on liian laihalla, että semmonen, no nykypensala ei oikeastaan kerman väriä tai ei vissiin oikein saahakaan, mutta kuitenkin, niin sitä pystyy niiden perusteella katsoa, mutta se, että kun näissä on nimenomaan se, että sä säädät sitä seosta oikeastaan ainoastaan näillä. Ja sitten jos sä haluat korjata siltä yli 3000 kierroksen jälkeen sitä seosta, niin sitten sun pitää vaihtaa suuttimen kärkeen sinne. Niin kun. Näissä on 130 suuttimet, nytten pääsuuttimet siis. Ja tuota, luvin tuolta sivustolta, Delorton sivustolta, että jos on 400 kuutio per sylinteri, eli 1600 moottori, niin se pitäisi olla 140 se suutin.
Eli tässä on nähtävästi liian pienet suuttimet sitten, eli pitäisi tilata vähän isommat. Mutta näitä tyhjäkäyntiä sinne 3000 asti niin pystyy näillä säätämään sitä seosta, ja tässä oli muistaakseen 6-5 ne tyhjäkäyntisuuttimen kädet. Jos ne on liian isot, niin kuin todennäköisesti on, niin niitä saa seoksia pienemmälle, kun taas sitten laittaa näistä pienemmälle ja näin. No, tässä on monenlaista selitystä, ja eihän tämä kukaan eikö kahtoo, mutta näillä eväillä tuosta kasaamisesta ei oikeastaan mitään muuta kuin tarkkana vaan, että kaikki menee oikeisiin paikkoihin, ja sitten se bensan pinta, se pitää säätää siinä vaiheessa, kun tätä kasaa. Totta kai tämän kannen voi aina käyttää auki uudestaan, mutta jos on liian ylällä se bensan pinta, niin se tihkuttaa tuolta silloin, kun auto ei käy ja bensapumppu on päällä, niin tuolta sekoittajan reiästä niin polttoainetta koko ajan tiputtaa. Silloin jos bensan pinta on ok, neulaventtiili on kunnossa, niin silloin se ei sillä 0,2 parin paineella tiputtele mistään mitään. Mutta kiitoksia, kun katsoit video. Jos jollain tulee jotain kysyttävää näistä Delortto-kaasareista, niin tosiaan nyt juhannusaattoa tässä eletään, niin saa laittaa kommenttia ja minä vastailen parhaiten päin. Ja Paja Kuokkala Racing Teamin YouTube-kanavalle, niin sinne voi myös kommentoida varmasti ja kysyä, että niin neuvoja tulee. Hän säätää siis Dynossa näitä tuplakaasarivehkeitä ja vissiin ruuskujakin myös, mutta harvat tallit enää nykyään säätää noita tuplilla tai kaasarivehkeitä, että rupeaa olla katoava luonnonvara, että hatun nostoa sinne vaan. Ei muuta kuin kaikille hyvää juhannusta, jos kahtelette tai jos mä julkaisen tänään tämän ja näillä mennään. No niin, Lars Tupin kanavita, hei hei ja tsemppiä.